Tiesitkö, että squash on tutkimusten mukaan maailman terveellisin urheilulaji? Se tekee hyvää sydämelle, keuhkoille, yleiselle motoriikalle ja kaiken kaikkiaan myöskin aivoille. Kolmiulotteinen peli joutuu koko ajan miettimään, missä pallo on ja miten itse sijoittuu. Squash elää voimakkaan nousun aikaa maailmalla ja Suomessa. Hallien käyttöaste on nousussa, aktiivia tulee mukaan lisää. Jos et ole pitkään aikaan pelannut squashia, niin kannattaa lähteä hallille. Älä ota vanhaa mailaa, hallilta saat paljon paremman uuden lainaksi. Ja jos et ole koskaan kokeillut squashia, niin nyt kannattaa kokeilla. On olemassa helpompia palloja, joilla pääsee mukavasti vauhtiin ja hallilla on hyvä tunnelma. Think inside the box, squash.